Terveisiä Arvon, teinivikka, kotti, satanisti, vinkuentiani, pingopongolaiset, joka tänään palautuvat saatanan palauta juhlaani Halloweenia. Kun olette siellä jossain kellarissa viiltelemässä itseäni, ja tässä on teille juustohöylä, niin voitte paremmin hoitaa asian tuota. Niin tota, minä haluaisin tätä sanoa, että täällä arjolainen teräsmies, eli hyymies, niin rautainen ritari, haluaisi soittaa, että vinku, kaiken maailman hörhöilyt ja kootti satanistille, kuinka vietetään kunnon Halloweenia. Eli syömällä kermaviiliä. Minulla on tuonne teille sydäntä. Tämä vahvistaa sydäntä. Kermaviini on todellakin hyvää. Kaikki hikikomeroita ja nettihörhöt, jotka kaiken maailman erilaisia lautoja käyttelevät, istuskelevat ja katsovat tätä videoita. Ne on tervehdetty arjalaisten kuninkaalta. Teräs Y-mieheltä, joka on tehty Vibranium-Adamantium-seoksesta tänä Etelävaltion ihmemieheltä. Niin tuota, ai katsokaa. Joulupukki, tänä vuonna ei jouluakaan sitten vietetä nämä kaikki mä olen satanismista kopioidut Pinkuintiani uskonnosta ja Heinäsen kanssa pongorumpu. Mua tehty tätä rituaali harrastukset ovat poissa, sillä tänä vuonna joulupukkiin sai turpaan Y-mieheltä. Sillä joulupukki ja Y-mies olivat hakkaamassa säkkiä, niin säkki tippui joulukuun päähän ja sitä meni pää poikki. Ja tässä on tämä hakaristi, eli joulutorttu. Nyt on joulua. Tää on hyvää Halloweenia kuule kaikille tuota, sivistykää, muistakaa, että tosi mies lukee Raamattu, eikä mitään tämmösiä vinkuinteen heinäseppi, keppi Japanin palvonta, veijabuu, teinipissis, itsensä viiltely, tyttö ja poikakaveri jätti, hörhöynä ja tämmöstä gootti, roska, satanismia, vaan todellista, arjalaista, kermaviiriä ja joulutohtua. Terveisin Y-mies!